Moi! Tervetuloa jumppaamaan mun kanssa niska-hartiaseutua. Tavoitteena on saada vähän vetreyttä sinne ja vähän avata myöskin lopuksi vielä rintarankaa. Esimerkiksi hyvä treeni etätyöpäivän jälkeen, jos on jumittanut vähän epäergonomisessa asennossa tai sopii myös vaikka taukojumpaksi. Siellä ensimmäisenä katso, että sulla on sen verran tilaa ympärillä, että sä pystyt käsiä heiluttelemaan. Sitten ota myös joku pehmuste selän alle. Ja jos sulla on käytettävissä jotain välinettä siihen meidän rintarangan avaukseen, niin ota sellainenkin. Välineeksi käy tällainen foam roller, joogablokki tai sitten pyyherulla napakaksi taiteltuna. Voi olla jopa isompi ja paksumpi kuin tämä tässä. Tai sitten kaksi tennispalloa. Jätetään ne siihen viereen vielä odottamaan. Sieltä kädet rennoksi sivulle ja sieltä lähde kauhomaan takakautta eteen. Saadaan vähän olkapäihin liikettä. Sitten vaihdetaan kulkusuuntaa ja taaksepäin. Yritä pitää käsivarret ojennettuna koko ajan. Kyynärpää suorana. Ja sitten taas eteen. Yes. Pientä kääntelyä sieltä rannasta myös mukaan. Ja toiseen suuntaan vielä kerran. Muutama pyöräytys. Loistavaa, hyvä. Sitten sieltä pienempi liike, hartiat eteen. Takakautta eteen, pyöräytät sieltä. Katse suoraan eteenpäin. Yritetään pitää kaikki muut lihakset mahdollisimman rentona. Pois turha jännitys. Ja sitten vielä taaksepäin pyöräytellään. Anna käsien roikkuu rentona siellä vartalon vierellä. Tuu vielä pari pyöräytystä eteen ja pari taakse. Loistavaa. Sitten anna käsien rentona roikkuu sivulla. Ja sieltä lähden nostaa harteita ylös, alas. Kohti korvia ja alas. Korvia kohden ja alas. Hyvä. Tee muutama tällainen vielä. Sä voit päättää itse sen tahdin, miten hitaasti toistat tai miten nopeita teet. Anna käsien tulla rennoksi sivulle. Yes. Sitten sieltä kierrä varovasti katse toiselle sivulle, keskelle ja toiselle sivulle. Ja palautut. Jatka omaan tahtiin niin, että sun pää kääntyy puolelta toiselle. Just sen verran kuin mahdollista. Aktivoidaan vähän sitä kaularankaa. Vielä teet muutaman toiston. Palautat sinne keskelle. Vähän liikuttelet päätä rennoksi niskaan. Sitten sieltä lähde pientä ympyrää pyörittämään nenällä. Ajattele, että sä pyörität nenällä ympyrää. Ja sitten vaihdat toiseen suuntaan. Se sama ympyrä. Ja sitten teet toiseen suuntaan vähän isompaa ympyrää. Ja toinen suunta. Ja vielä kerran molemmat suunnat. Niin iso ympyrä siellä nenällä kuin siellä
pystyy vasta päätä liikuttaa. Ja viimeinen suunnanvaihto. Hyvä, jätä siihen keskelle. Sitten sieltä pyöräytät hartiat taakse, nyökkäät pikkasen taakse, lähdet tiputtaa leukaa rintakehää. Sitten pyöristetään täältä pelkkä yläselkä, eli tuut rennoksi vähän matkaa ja sitten nouset ylöspäin. Ja ainoastaan täältä niska ja yläselkä pääsee pyöreäksi, ja täältä on muuten keskivartalo, jalat ihan paikoillaan suorana. Eli pieni tiivistys tänne, vähän aktivoit kaulaa, leukarintaa ja alas. Kädet saa vähän tulla tänne eteenpäin. Ja sieltä hitaasti ylös. Jes. Tuu mukaan, jatka omaa tahtiin. Tee vielä viimeinen alas ja ylös omaan tahtiin. Hyvä. Sitten jäädään tänne keskelle. Aattele sun rintakehää. Nosta se kohti kattoa. Pidä kädet rentona täällä sivulla. Ja sitten laske tonne alas takaisin. Nostat ja lasket. Eli sieltä joku nostaa sua täältä paidasta ja laske. Ajattelin, että joku laittaa tänne nuppineulan lapojen väliin, lavat tiivistyy yhteen, rintakehä nousee ylös. Ja sitten joku ottaa pois nuppineulan ja pääsee takaisin sinne kasaan. Eli jatka siellä sitä ylös ja alas liikettä. Katse on eteenpäin. Kokeilet, saatko vielä tehtyä vähän isompaa liikettä. Yes. Vielä muutama toisto. Hyvä. Sitten rintarankaa uusi liike. Eli ajattelet, että työnnät vähän eteen, sitten sivulle, taakse, sitten yläselkä pyöristyy, toinen sivu. Ja eteen. Ja sitten taas toinen sivu, yläselkä pyöristyy, toinen sivu, rinta röyhistyy eteen. Ja jatka tätä ympyrää. Yksi tai kaksi ympyrää per suunta. Ja vaihdat. Ja sieltä yrität pitää sen vyötäröstä alaspäin sen vartalon paikoillaan. Niin että se liike tulisi oikeasti vaan täältä rintarangasta. Kädet saa toki joustaa siellä liikkeen mukana, että se tuntuu luontevalta. Viimeiset ympyrät vielä tänne. Jes, jätä keskelle, päästä sieltä hartiat, kädet rennoksi. Venytetään seuraavaksi täältä niskakaulaa. Eli taitellaan päätä vähän eri suuntiin, pysytään siinä asennossa hetki ja vaihdetaan vähän kulmaa. Aloita sieltä siirtämällä korvaa kohti hartiaa, niin että sä tunnet täällä sun vasemmalla puolella, kuinka niska venyy täältä sivusta. Pidä täällä hetki aikaa. Saman puoli jatkaa kohta, niin että pikkasen käännetään muutamassa osassa katse tänne keskustaa kohden ja sitten mennään toiselle puolelle samat. Käännä katse nyt sinne omaa olkapäähän. Sitten vähän pidemmälle sinne alas. Mut kuitenkin vielä sinne viistoon. Sitten suoraan keskelle alas.
nosta rinta leukarinnasta. Ja sieltä toinen puoli, korva kohti hartiaa. Nyt päältä pidät hartian rentona. Leuka on vielä pystyssä. Eli parissa erässä mennään sinne keskustaa kohde. Käännä nyt katse sinne omaa olkapäähän. Ja sieltä sinne vähän pidemmälle alas. Tunnet sen venytyksen siellä niskan takana. Ja ihan keskelle alas. Nosta pää sieltä ylös. Laita kädet tänne sun solisluun kohdalle sormen. Ja täältä paina ihoa alaspäin. Sitten kohota leukaa tuonne viistoon ylös. Ja palauta. Sitten tuo toinen puoli täältä solisluusta luo nahkaa, painat sieltä alas ja leukaa pystyy ylös kohota. Itse tunnet sen venytyksen täällä kaulan puolella. Ja palautat. Hyvä. Vedätä sieltä hartiat rennoksi. Venytetään lyhyesti vielä rintalihakset. Sä voit jäädä tänne pystyyn ja tehdä tän seinää vasten. Tai sä voit tulla tänne alas. Jos sulla on joku pieni jakkara, sä voit laittaa käden siihen. Tai sit jos sulla oli näitä välineitä täällä, sä voit käyttää näitä apuna ja vähän täällä kohottaa kättä korkeammalle. Eli siirrä kämmen sinne korokkeen päälle ja katse poispäin sieltä korokkeesta. Sit nojaa tänne alaspäin. Kyynärpää on suorana. Täältä sä voit kevyesti painaa alas kohti lattiaa, niin että sä saat täältä tän rintalihaksen venymään sekä hartian etuosan. Palauta ylös, mennään sama toiselle puolelle. Siirrä se sun käsi sinne toiselle puolelle. Käännä katse poispäin ja paina alas. Tää sama venytys toimii myös ihan pelkkää lattiaa vasten, jos ei sulla ole siinä just nyt käden ulottuvilla mitään koroketta. Palauta sieltä ylös, pyörätä hartiat alas. Ja nyt sä tarvit viimeistään sen joku välineen, jos mahdollista, saadaan vielä tehostettua rintarankaa auki. Eli valitse joku koroke, jonka laitat sinne sun lapojen alle tänne yläselkään lapaluiden kohdille. Ja mennään selinmakuulle tekemään tämä liike. Jos sulla on ne tennispallot, niin sä voit valita myös jonkun muun kohdan sieltä ja hieroa näillä ikään kuin sun selkää, kun ne painaa jotain jumikohtaa esimerkiksi. Ne voidaan laittaa tänne yläselkää samaan kohtaan, kun jos joku ottaa sun harteista kiinni, niin mihin sen kaverin peukalot jää täällä yläselässä. Sieltä voi löytyä kiva kohta painaa vähän tennispallolla lihasta.
Eli valitse sieltä itselle sopiva väline, tuu alas, laskeudu varovasti sen välineen päälle, kädet tukee ja jätät sen sinne. Ja täällä sä voit laittaa myös tyynyä tänne pään alle, jos pää ei osu lattiaan. Tai sitten jos sulla oli ne tennispallot, niin sä voit etsiä niille sopivan kohdan täällä. Ja jäädä tänne lepäämään. Avaa kädet auki sivulle. Ja täällä saat pitää jalat missä asennossa haluat. Ne voi olla ojennettuna, koukussa, auki sivulla. Ihan mikä on sulle sopiva. Sä voit myös viedä kädet tänne pitkälle pään yli. Tai sä voit jäädä tänne tekee sahaavaa liikettä alas ja ylös. Ja sitten jäädä tänne johonkin sopivaan asentoon. Lepäämään hetkeksi. Ja kun tuntuu sopivalta, niin nouset varovasti kyljen kautta sieltä ylös. Jää tänne rauhassa avaamaan rintarankaa vielä hetkeksi. Mä kiitän. Moi moi!